Ei se mitään, kaikki hyvin. Ei haittaa mitään, näitä sattuu. Hyvä, onneksi ei ollut mitään rikki menevää. Hei! Vieläkö sä vedät tuota kamaa? Vielä tässä tilanteessa. Tää antaa vaan vähän energiaa. Hyvitään mennä. Nyt sitten hoidetaan tää nätisti. Ei mitään perseilyä. 1, 2, nätisti ulos. Joo, totta kai. No niin, rakkaat ihmiset. Tämä on ryöstö. Kunhan kaikki leikki nätisti, niin kenellekään ei tapahdu mitään. Eli alkakaa kaivaa lompakoita esille. Suksi vittuu. Tää iltaa, rakkaat ystävät. Se on valtavaksi aika. No niin. Lompakot esille. Tos. Iltaa. Sekä niin. Nyt syötä vittuu täältä! Mitä vittua tuo oli? Se saatana apina vaan hyppäs mun kimppuun. No voi vittu mikä sotkuu! Vainko? Ei helvetti, en mä nyt sitä tarkoittanut. Hommasiks sä ne rekkarit tohon autoon? Joo, ne on siellä olohuoneen lattialla. Mitä helvettiä, Teuvo? Nää on jotkut 80-luvun feikkirekkarit. Mitä liian sä sanoit, et leikkirekkarit? Mä sanoin, että feikki. Mitä vittua me näillä nyt tehdään? Älä nyt jaksa stressaa. Lopeta. Ei kukaan huomaa nyt, kun me painetaan liikkeeseen. Stressaa. Käy vaihtaa ne. Mä laitan meidän kamat kuntoon. No niin, antaa heittää! Venä nyt Hei ulos! Puheen, se nyt alas kyllä lähde tonne.
Laita auto käyntiin! Mitä nyt? Laita auto käyntiin! Pitää pyörissä. Mennä. Mihin mennään? Itse asiassa joku motelli vähän kauempaa. Anna mennä nyt. Moi. Moi. Mä ottaisin oluen, kiitos. Hei, meikä heittää kierroksen. Okei, tää näyttää hyvältä. Mä menen sisälle ja otan meille huoneen. Jää sä tänne katsoa, ettei tuu mitään yllätyksiä. Joo, mä hoidan. Hei, pyydä erilliset sängyt sit. Kysy, onks niillä mitään syötävää ja juotavaa. Hei, nyt vittu keskityy. Me ei olla täällä kauan. Okei, rauhoittuu. Ei meillä ole mitään hätää. Mä en sitä, että mä just kuullut tuota. Mä meen nyt. No hyvä, että on erilliset sängyt. Ei jumalauta, on vähän aikaa hiljaa, mä vaan lasken näitä rahoja. Joo, rauhoittuu. Okei. Meidän saalis oli 615 € ja yksi alekupon. Mitä helvettiä? Sä sanoit, että tää on varma rikastuminen. Kyllä me varmaan oltais rikkaampia, jos sit ois ampunut siltä yhdeltä aivoja pihalle. Eli sä syytät mua vai niinkö? No totta vitussa syytä, sä tapoit ihmisiä. Yllätys. Tuo kamahan se ratkaisee meidän. Mitä vittu sä teet? Ha? Mitä sä alat mua läksyttää? Mitä? Sinäkö oot sitten niin täydellinen ihminen, niinkö? Niinkö? Tämäkin olisi onnistunut, jos et ois aina kamapäissään paskomassa asioita. Okei. Haista sinä vittu! Haista sinä vittu! Haista sinä vittu! Ai nukku. Kiitos. Saatko ton viestin? Niin. Mitä? Mä yleensä arvaan aina. Sä oot kun myssi. vesimies. Ai sä oot vesimies. Niin. Mikäs se? Arvaan. Huomenta. Anteeksi eilisestä. Joo, ei mitään. Tuli käytyä vähän kierroksille. Mä lähtisin käymään kaupassa, niin sopiiko, että teet tänne vahti rahoja? Joo. Totta kai. Voisit tuoda mulle jotain juotavaa samalla kun tuot? Alright. Ja hei, sorry. Ei mitään.
Täällä on poliisi. Avatkaa ovi välittömästi tai tulemme sisälle. Viimeinen mahdollisuus. Laita auto käyntiin! Pysyn nimettömänä, mutta motelli Kosken huoneessa 35 on pubin ryöstäjä, sen yhden miehen murhaaja. Hän on luultavasti hyvin arvaamaton ja saattaa olla aseistettu. Tulemme nyt sisälle. Moi. Hei kulta. Sua kysytään tuolla ovella. Kukakaan se on? En mä tiedä. Sanoit se joku sun vanha kaveri. Päivää. Sä oot pärjällyt ilmeisesti ihan hyvin. Miksi sä tulit tänne? Eikö sun pitäisi olla linnassa vielä? Niin, no kyllähän sä tiedät tää systeemiä. Ensikertalainen ja hyvä käytös totta kai. Kerro nyt, miksi sä tulit. Sä järjestit mulle melkoisen yllätyksen silloin. Jos mies pystyy laittaa toisen 600 eurosta 10 vuodeksi linnaa, niin mitäpä luulet, mitä 10 vuoden vankeuden jälkeen pystyy tekemään? No. Kai mun ehdotti kaverukset olla toisissa ampua. Hyi helvetti. Mitä jätkä? Satana hullu. Kai sä mut sisälle kutsut. Juu, totta kai. Tule peremmälle. Kulta. Kulta. Keitätkö kahvit? Tässä on Teuvo, minun hyvä ystävä. Mukavaa nähdä Teuvo taas. Teuvo kertoi, että hän vankila-aikana ja sen jälkeen sekoittui huonoihin piireihin ja on nyt veloissa. Hän oli päättänyt viimein tulla kysymään multa apua velkoihin. Totta kai minä vanhaa kaverusta autan. Moikka! Ja hei, kiitti kahvista! Tää se onkin mun ainoa pahin nykyisin. No sehän on loistavaa. Ja hei, oikeesti, kiitti tästä auttaa. No siis pitää se ystäviä auttaa ja oon mä nyt sulle tavallaan velkaa. No joo. Nähdään ensi torstaina. Nähdään torstaina. Nähdään.
Kiitos.